hoitaja ja tuossa katsoi, että nyt voidaan aloitella tämä meidän illan tapahtuma. Eli meillä on tänään aiheena lempeästi läpi vaihdevuosien ja hyvinvointia ja lisätuloja. Ihan muutamalla sanalla kerran ensin itsestä, eli on tosiaan Lintula Ulla, sairaanhoitaja ja hyvinvointivalmentaja ja Neolifissa on ollut mukana jo 8 vuotta. Eikö se ole aika pitkä aika sitten jo olla tämmöisessä ihanassa toiminnassa mukana? Ja miksi mä itse silloin lähin aikanaan toimintaan mukaan? Niin ihan tämän hyvinvoinnin takia ja mun oman jaksamisen takia olin ollut yksinhuoltaja ja siinä opiskellut sairaanhoitajaksi ja sitten tosiaan remontoinut ja rakentanut tämmöistä rintamamiestaloa. Tähän tuli laajennusosakin ja lopulta huomasin, että olin tosi uupunut. Että sitten kun olin valmistunut ja mulla oli pieni lapsikin sitten syntynyt, vielä 3. lapsi siihen, niin huomasin, että arjesta selviytyminen oli tosiaankin yhtä selviytymistaistelua ja että juurikin töistä ehti jotenkin selviytyä ja jaksoi jotenkin sen työpäivän olla. 3 vuorotyössä toki olin ja sitten kotiin kun tulin, niin ne oli ihan lepoa kaikki vapaa-hetket ja lopulta mun veli sanoi, että tee jotakin itsellesi, että tästä ei tule yhtään mitään. Että ota edes ravintolisät käyttöön ja niinhän mä otin ja rupesin hyvin pian jo huomaamaan niitä vaikutuksia ja olen sitten saanut jaksamista ja virkeyttä ja voimia sitten olla energinen ja sitten on saanut myöskin näitä muuta hyvinvointia ja lisätuloja ja tämän päivän aihe koskettaa myös minua itseäkin, niin saattaa olla, että tuossa jotakin vähän omiakin kokemuksia välillä sitten kerron, mutta lähdetäänpä päivän aiheeseen ja ihana kun olet tullut mukaan tähän Zoom-koulutukseen tänä iltana. Katsotaan, saadaan vielä tätä sivua käännettä. Ihan muutamalla sanalla naisen terveydestä ja hyvinvoinnista yleisesti. Eli sehän on monen asian summa. Naisen terveys koostuu henkisestä ja fyysisestä hyvinvoinnista, kehon terveydestä ja elinolosuhteista. Ja siihen sisältyy koko elämänkaari kuukautisista vaihdevuosiin. Ja naisen terveyteen ja hyvinvointiin vaikuttaa olennaisesti seksuaalisuus ja raskaus. Mutta kaikkien naisten terveys on yksilöllinen kokonaisuus ja kokemus. Eli me kaikki naiset koetaan kaikki elämänvaiheet ja se elämänkaaren vaiheet ihan eri tavalla. Ja sitten tosiaan se raskaus on aika semmoinen merkittävä vaihe naisen elämässä, mutta kaikki ei koskaan saa sitä kokea. Joillekin se on tietoinen valinta ja joillekin se on ihan lääketieteellisesti mahdoton, eli ei välttämättä ole edes munasarjoja. Mutta sitten kulttuuri ja yhteiskunta myöskin aiheuttaa monenlaista painetta naisille ja tytöille varsinkin. Ja usein se liittyy siihen vartaloon, että itsekin muistan lapsena jo monta kertaa aina ja nuorenakin, niin aina sitten sukulaisnaiset kommentoi, että no, ootpa sä nyt laihtunut ja ootpa sä nyt lihonnut ja mitä sulle nyt kuuluu. Ja että tavallaan niin kuin jotenkin koki sen, että ei saa olla ihan niin kuin se oma itsensä, minkälainen on, vaan aina piti jotenkin huomauttaa siitä kehosta ja siitä vartalosta, että miltä nyt näyttää. Ja tuntuu, että koskaan ei ole niin kuin sille lähipiirille semmoinen hyvä semmoisena kuin on. No, sitten tämä naisten hyvinvointi. Mä ihan pikkusen kokeilen tuota saada tuota laittaa. Saanko mä yhtään tuota korkeammalle? En saa. Niin, se vaihtelee iän muuta ja myötä ja vaihevuodet onkin yksi suuri etappi. Useimmiten se merkitsee sitä, että ne kuukaudet loppuu ja ei enää voi saada lapsia. Mutta joskus voi olla niitä vaihdevuodet alkaa, mutta silti kuukaudet jatkuu edelleen. Ja se vaihdevuodet, niin ne voi merkitä irtipäästämistä ja oman vahvuuden löytämistä uudelleen. Se vähän riippuu varmasti ihan siitäkin, että minkälaista se aika ennen vaihdevuosia on ollut. Onko se ollut miten hankalaa vai onko siinä ollut minkälaisia haasteita. Mutta sitten niitä erilaisia oireita, kuten limakalvojen kuivumista ja kuumia aaltoja, niin näihin on mahdollisia olemassa hormonivalmisteita ja niitä usein lääkärit suosittelee, mutta on myöskin luonnollisia konsteja, joita näitä voi lievittää. Ja ihan kaikissa parhaimmillaan vaihdevuodet on portti entistä täyteläisempään elämään. No,
Ruokavalio, siitä on monellakin viikolla puhuttu, että miten se monipuolinen ruokavalio ja terveellinen ruokavalio on meille monesti terveellinen. Ihan siis meidän suoliston kannalta ja sydämen terveyden kannalta, aivojen terveyden kannalta, yleisen hyvinvoinnin kannalta, niin myöskin naisen terveydelle se ruokavalio on se hyvinvoinnin ja terveyden perusta. Ja se tulisi sisältää täysyviä hedelmiä ja vihanneksia, kalaa ja hyviä rasvoja. Sitten, että syötäisiin aterioilla lautasmallin mukaisesti ja juotaisiin riittävästi vettä. Eli ei mitään sen tavallaan kummempaa. Kohta vähän tarkemmin vielä mennään syvemmälle tuohon ruokavalioon. No sitten vähän näistä vaihevuosista, että mitä se niin kuin tarkoittaa, mitä se pitää sisällään. Eli niin kuin tuossa oli, että se elämänkaari on monenlainen ja tavallaan naisten elämänkaaren niin kuin se muutokset päättyy tähän vaihdevuosiin ja sen jälkeiseen elämään, niin se on tosi tärkeä vaihe naiselle monellakin tavalla. Eikö siellä kehossa tapahtuu isoja muutoksia, mutta myöskin aineen vaihdunnassa tapahtuu tosi suuria muutoksia ja ne vaihtelee tosiaan yksilöllisesti. Vaihdevuosissa nainen käy läpi hormonaalisia, psykologisia ja fyysisiä muutoksia ja nämä kaikki johtuu siitä, että se estrogeenitaso laskee siellä meidän kehossa. Ja näistä tulee sitten muita seurauksia, mitkä vaikuttaa sitten siihen naisen aineenvaihduntaan. Ja jotkut näistä oireista saattaa vaikuttaa myöskin ihan siihen meidän henkilökohtaiseen elämään, työhön, ihmissuhteisiin ja ihan semmoiseen yleiseen onnellisuuteen ja siihen käsitykseen omasta itsestä. Eli ne ei ole pikkujuttu, että se on naiselle tosi merkittävä ajanjakso tämä vaihdevuodet. Ja näitä tavallisimpia oireita, mitä aika paljon tuossa ihan kirjallisuudessakin löytyy ja ihmiset kuvaa ja varsinkin sitten, jos on työssä semmoisessa työyhteisössä, missä on paljon näitä vaihdevuosi- ja keski-ikäisiä naisia, niin nämä kuumat aallot on semmoisia tavallisimpia. Itsekin olen nyt jo saanut niitä vähän esimakua niistä kokea. Sitten tämä yöllinen hikoilu, ihon ja limakalvojen kuivumista voi olla, muutoksia mielialassa ja ihan masennusoireita voi olla. Sitten se luumassa vähenee, kun se estrogeeni pitää sitä luumassa yllä. Sitten voi olla tämmöistä seksuaalisen halukkuuden vähentymistä, univaikeuksia ja ihan aneemiaa. Ne kaikki kuuluu siihen vaihdevuosiin. Ja toki näitä on saattanut olla niin kuin aneemiaa jo aikaisemminkin, just vaikka runsaat kuukaudet tai muuta, niin se on voinut vaikuttaa siihen. Ja moni odottaa sitä, että no ihanaa tulisi ne vaihdevuodet, niin sitten ne kaikki muut vaivat loppuu, mutta sitten se alkaa taas ihan omanlaisensa ajanjakso sitten. No, tietysti mikä sitten ruokavaliossa olisi tärkeä silloin, kun ne vaihdevuodet alkaa, niin muutamia ihan tuosta kirjallisuudesta on löytänyt, että mitä siellä mainitaan, että mitkä ravintoaineet olisi tärkeitä, niin kalsium olisi vaihdevuosien aikaan erittäin tärkeä. Ja se on ihan todellakin luiden terveyden kannalta elintärkeä mineraali. Ja sitten tietysti kun ei ole sitä estrogeenia siellä pitämässä sitä luuta vahvana, niin sitten sillä kalsiumilla voi sitten ehkäistä sitä osteoporoosia ja sitä pitäisi sieltä ruokavaliosta tietysti saada. Ja monesti luullaan, että no maitotuotteestahan sitä saa kaikista parhaiten sitä kalsiumia, että se riittää, jos käyttää jotakin jogurttia, rahkaa, vähän juustoa, maitoa. Mutta todellisuudessa kaikista parhaita kalsiumin lähteitä on sardiinit, pavut, mantelit, lehtimangoldit ja parsakaali. Ja tämä on vähän semmoinen yllätys, moni ei sitä hoksaakaan. No sitten vaihdevuosien aikaan tarvitaan rautaa. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin oli, että se anemia voi olla sitten seurausta siitä raudan puutteesta. Ja sitä rautaahan ruokavaliosta saa vähärasvaisesta punaisesta lihasta, myöskin kalasta, pähkinöistä, lehtivihreitä sisältävistä lehtevistä vihanneksista. No sitten D-vitamiini on tosi tärkeää. Se auttaa ihan edistää sitä kalsiumin imeytymistä, mutta myöskin niitä sivuvaikutuksia, mitä se kalsiumin menettäminen aiheuttaa. Ja D-vitamiinipitoisia ravintoaineita, ruoka-aineita on kananmunat, kalaöljy ja maksa muun muassa. Ja sitten mikä on myös tärkeä, niin tämä kuitu. Että vaikka me tarvitaan kaikissa iässä sitä kuitua ja se
parantaa meidän sydänterveyttä ja suolistoa ja sen toimintaa, mutta myöskin naisilla, sit kun se estrogeeni vaikuttaa siihen, että se pitää sen kolesterolin ja ne rasvat kehossa tasaisena ja hyvällä tasolla, niin monilla sit saattaa yllätyslöydöksenä löytyäkin sitten, kun on vaihdevuodet jo jonkun aikaa ollut, että kolesteroli onkin noussut, niin sitä voidaan vähän suojella ja ainakin hidastaa, kun saadaan riittävästi kuitua. Eikä tämä meidän hormonallinen muutos, eli se estrogeenin väheneminen, niin se voi lisätä sitä rasvan kertymistä verenkiertoon. Ja kuitua sisältäviä ruokia on hedelmät, vihannekset, pavut ja täysjyvät ja myöskin kaneelimausteista on semmoinen, mikä sisältää paljon kuitua. Ja saatiin ihan vasta viime viikolla kuullakin, että sitä kuituahan meidän pitäisi saada sieltä ruokavaliosta sellainen 25-35 grammaa joka päivä. Niin erityisesti vaihdevuosissa se on tosi tärkeää. No sitten tähän kokoisin 10 vinkkiä, miten voidaan kohdata ne vaihdevuodet lempeästi. Eli tämä tärkeä olisi just tämä, että syödään säännöllisesti lautasmallin mukaisesti, että siellä tulisi juurikin sitä kuitua ja kaikkia ravintoaineita sopivassa suhteessa. Otettaisiin siihen ruokavalion pohjalle hiilihydraatteja ja hyviä rasvoja sisältäviä ruokia. Vältetään tyydyttynyttä rasvaa. Syödään paljon hedelmiä ja vihanneksia, semmoista kevyttä ruokaa. Ja ihan oli suositusta, vähennetään suolaa, sokeria ja valkoisia jauhoja, niin se olisi semmoinen tärkeä. Vettä pitäisi nauttia vähintään 1,5 litraa päivässä muiden nesteiden lisäksi. Ja sitten tämä kerrospukeutuminen, se on tosi hyvä, että jos sen opettelee viimeistään siinä vaihdevuosien aikaan. Eli silloin, jos tulee se kuuma aalto, niin on helppo ottaa jotakin sieltä päätä pois. Ja sitten taas, kun tulee se vilunväristys, niin sitten laittaa taas vähän lisää vaatetta. Sitten tämä terveellisen painon ylläpitäminen. Liikuntaa suositellaan 2-3 kertaa viikossa, mutta vähintään 20 minuuttia pitäisi reipasta kävelyä joka päivä tulla. Sen lisäksi, että sitten vähän semmoista tehokkaampaa liikuntaa. Ja uiminen, tuossa halusin siksi ottaa tuon kuvan noista uivista naisista, kun se uiminen on hyvää vaihdevuosissa. Siinä ainakaan ei tule semmoista kuuma-aallon puskaa, kun se vesi vähän viilentää sitä kehoa. Sitten stressiä olisi hyvä välttää. Se parantaa sitä untakin ja yleistä hyvinvointia. Ja sitten, että huomaisi siinä vaihdevuosienkin aikaa, että vaikka niitä oireita olisi, niin mitä on niitä asioita, jotka tuo iloa siinä elämässä, niin se auttaa sitten pääsemään lempeästi näistä vaihdevuosista läpi. Ja sitten tämä riittävä uni, että sitä tulisi vähintään se 8 tuntia päivässä. Se voi olla katkonaista silloin vaihdevuosien aikaan, jos on varsinkin hirveän hankala se yöhikoilu, niin silloin voi olla vaikea saada unta, niin ihan ottaa sitten vaikka melatoniinia sen avuksi tai sitten kokeilee semmoisia erilaisia rentoutumisharjoituksia siinä ennen nukkumista ja koittaa kaikkea semmoista mukavaa ajatella ja vaikka kuunnella musiikkia, että mikä vaan rauhoittaisi, että saisi hyvän unen. Ja jos et vielä ole näistä kaikkia asioita kokeillut tai ottanut vähän semmoista säännöllistä elämänrytmiä, niin mä suosittelen, että kannattaa aloittaa, jos sä kärsit näistä vaihevuosioireista ja ota pikkumuutos kerrallaan, niin silloin sä pääset varmasti semmoiseen lempeeseen vaihdevuosista ylipääsemiseen. Ja nämä on miehille hyviä juttuja tietää siinä mielessä, että jos teillä on puoliso, joka lähentelee tai on vaihdevuosi iässä, niin että ymmärtää, että se ei ole ihan helppoa naiselle se vaihdevuosi aika. Nyt en niistä miesten vaihdevuosista tänään kerro mitään. Mutta miehilläkin kuulemma voi olla sellaista vähän vaihdevuosioiretta. No, Neolifella on ratkaisu sitten näihin vaihdevuosiin. Ja tuossa ihan järjestyksessä halusin ottaa näitä. Eli siinä sanottiin, että se kalsium, että sitä tarvitaan silloin, kun ollaan vaihdevuosissa. Ja jos sitä vähänkin tuntuu, että sieltä ruokavaliosta ei riittävästi tule, niin meillä on tämä Kalmak plus D. Eli siinä on kalsiumia, magnesiumia ja D. Eikä se kalkki on meillä tässä juurikin semmoista lempeätä kalsiumia, mikä parhaiten imeytyy sinne. Se on kalsiumfosfaattia.
mikä imeytyy meidän luuhun kaikista parhaalla tavalla. Ja sitä me tuolla sairaalamaailmassa annetaan ihan sitten IV-stikin, joilla on oikein hankala se osteoporoosi tai kaasiumin imeytymishäiriö. Ja sitä on tässä hyvin imeytyvässä muodossa. Ja sitten tässä on myös magnesiumia ihanteellisessa suhteessa tuohon kalkkiin nähden. Eikä se myöskin vähän rentouttaa ja rauhoittaa sinne yöunelle, että kannattaa illasta ottaa. Ja D-vitamiini sitten kaverina, että se kalsium pääsee imeytymään sitten hyvin sinne meidän keholle. Ja sitten meillä on aika uutena tuotteena tämä Fibre, eli kuitutabletit. Ja itse olen nyt kyllä kokeillut tätä kuitua ihan sillä, kun mä ajattelin, että välillä oli töissä semmoista aika puuskasta ja hankalaa olla just, että kun yhtäkkiä tuli se kauhea lämmin ja hiki ja semmoinen, että välillä on kuuma ja välillä kylmä, niin mä ajattelin, että mä ihan testaan tämän kuitutabletin ja on kyllä ollut tosi hyvä, että on ollut tähän tyytyväinen, että mä otan 1-2 kappaletta päivässä, että näitähän voi 4 päivässä ottaa ja ateria yhteydessä runsaan veden kanssa on se suositus ottaa näitä. Et suosittelen kyllä tätä lämpimästi. Ja sitten siinä ruokavalioasiassa puhuttiin, että pitäisi olla paljon sitä kuitua, täysyviä hedelmiä, marjoja ja vihanneksia. Niin se on sitten meillä helppo turvata tällä 321-ohjelmalla. Ja itse olen kyllä aika säännöllisesti käyttänyt näitä. Et silloin ihan ennen kuin mä hoksasin tuo kuitutablettia ottaa mukaan, niin mä käytin erityisesti flavonoideja ja krusiferoista ja huomasin jo niistä hyötyä niihin oireisiin. Mutta tämä 321-ohjelma on tosi hyvä, että sillä sä turvaat sen, että saat varmasti riittävästi kasviksia, hedelmiä ja vihanneksia. Eli nykysuositushan on jopa 800 grammaa päivässä. Ja se ei taho oikein monellakaan täyttää. Itse ainakin huomaa, että ei se oikein täyty siitä ruokavaliosta. Ja sitten meillä on tämä Pro Vitality Plus, mikä mun mielestä on sen takia hyvä, että tästä sä saat kaikki, mitä sä tarvitset. Sä saat soluille tuon treenin, täysjyvä tiiviste, eli siitä saat kaikki täysjyvä viljojen hyvät hyödyt. Se sisältää omega-3, 6 ja 9, eli siellä on sinne verisuonille, tulehustiloille ja se meidän solukalvon toiminnalle, että saataisiin se meidän soluaineenvaihdunta toimimaan parhaalla mahdollisella tavalla, että sinne pääsisi kaikki hyvät ravintoaineet sen solun sisälle ja sitten ne huonot pääsisi sieltä pois. Mitä siellä hapettomuusstressin kautta ja kuona-aineiden ja aineenvaihdunnan myötä tulee. Sitten tämä carotenoid complex, mikä tuossa 321-ohjelmassakin tulee. Sitten näitä hyviä lempeitä omega-3-rasvahappoja, tämä Salmon All Plus-kapseli. Ja sitten siihen raudanpuudettakin ehkäisemään tämä Essential Vitamin ja Mineral Complexin. Se on tosi hyvä. Ja sitten jos on jotakin vähän siellä hyytymistekijässä pulmia, niin siellä on myös lisätty nyt tätä K2-vitamiinia, mikä on myös tärkeä sinne meidän ihan punasolujen muodostukselle ja meidän raudan imeytymiselle, niin se on tärkeä lisä siinä, että tämä on erittäin hyvä tämä uudistettu Pro Vitality. Suosittelee sitä, kokeilee. Se on mun oma henkilökohtainen lempituote, minkä mä ihan alkuun silloin otin käyttöön ja tuntuu, että enpä pärjäisi ilman sitä. Ja myöskin ihan nivelterveyteen sitten, kun tuossa tulee noita hyviä öljyjä, niin voitelee sitten myös niitä meidän niveliä. Mutta sitten lisäksi, ihan ekaksi tähän otan, että mitä ottaisin noiden lisäksi, niin tuo E-vitamiini Whitkerm Oil, koska niitä hormonaalisia muutoksia tulee, että ne limakalvot kuivuu ja iho kuivuu monilla ja hiuksetkin saattaa olla vähän sellaiset hauraat, niin tämä auttaa sinne meidän limakalvoille. Ja ihan voi vaikka paikallisesti käyttää, mua ihan aina huvittaa, kun kuulin semmoisen kertomuksen semmoista vanhemmasta rouvasta, jolla oli vähän virtsankarkailua ja kuivat limakalvot ja sitten hänelle oli joku suositellut tätä E-vitamiinia ja hän oli hyvillään ollut tietysti ja ottanut purkin käyttöön ja sitten pari viikon päästä tämä toinen rouva oli soittanut sitten tälle vanhemmalle rouvalle ja kysynyt, että no, että miten se on toiminut se, että oletteko käyttänyt sitä E-vitamiinia? Joo, kyllä, että hirveän hyvä, että sinne hän laittaa sen aina tuonne alapäähän ja hyvin on ollut kosteita ja ei ole ollut mitään kutinaa eikä vaivoja, että hän oli paikallisesti käyttänyt sitä, vaikka se oli tarkoitettu suun kautta, mutta oli auttanut hyvin. Et voi käyttää ihan paikallisesti, mutta itse kyllä käytän tätä ihan suun kautta. Ja näitä voi ottaa 1-2. Ja tämä on silleen myöskin siinä mielessä hyvä tämä E-vitamiini, että se myös
pitää ne meidän suonen seinämät puhtaana. Eli se kolesteroli saa siellä kulkea suonessa, mutta se ei niin kuin rasvoitu sinne seiniin. Se ei tee semmoisia kasaumia, että ei tule semmoista sydänterveydelle sitä niin isoa riskiä, mikä muuten voisi vaihdevuosista tulla. No sitten tietysti tuo vegan D, D-vitamiini, aurinkovitamiini, niin sitä tarvitaan. Suosittelisin, että ottaisi yhdestä kahteen näitä päivässä ja 10 mikrogrammaa aina sisältää tämä yksi. Ja tämähän on täysin bioyhteen saatava ja hyvin imeytyvä meidän kehoon kanssa ja täysin luonnollisista ruoka-aineista peräisin oleva ja sisältää D2 ja D3-vitamiinia. Ja sitten mä kaikille suosittelisin, että Acidophilus plussaa kannattaisi käyttää, koska se pitäisi sen meidän suoliston ja bakteerikannan hyvänä. Ja sitten, jos on oikein huono se hemoglobiini ja raudat matalalla, niin Formula 4 on siihen tosi hyvä. Mä käytän itsekin sitä oikeastaan päivittäin. Ja sitten, jos ei käytä sitä Pro Vitalitea, niin vähintään sitten tämä Salmon All Plussa siihen formulan kaveriksi. Eikä tämä on ultrapuhdasta ja sisältää 200, tai siis on tutkittu 200 eri ympäristömyrkyltä ja tämä on ihan nollatoleranssi, että nämä on ultrapuhdasta, että ei saa olla yhtään. Ja koko omega-3-perhe, kaikki 8 muotoa on tässä kapselissa, että tämä on todella hyvä ja turvallinen käyttää. Ja on myös sinne sydänterveydelle ja aivoillekin hyvä ja just ehkäisee kaikkea tulehustiloja siellä meidän kehossa. No, vähän sitten tästä yrityksestä ja tästä mahdollisuudesta. Eli perustana luonto ja tukena tiede on tämä meidän yrityksen motto. Neolife on perustettu USAssa 1958 ja tällä hetkellä toimii jo yli 50 eri maassa ja on tosiaan ollut jo pitkästi yli 60 vuotta markkinoilla. Eli hyvin luotettava yritys, ei ole mikään tähdenlento, joka perustettiin eilen ja lähtee pois täältä markkinoilta parin vuoden päästä, vaan tämä on ollut jo pitkään markkinoilla ja voidaan uskoa, että varmasti jatko on yhtä pitkästi ainakin edessä, jos ei pidemmästikin. Ja mikä on erityistä Neolifeissa, niin Neolife on ollut edelläkävijä soluravitsemuksen alalla jo ihan sieltä 50-luvun lopulta lähtien. Ja tuotteiden laatua tarkkaillaan kaikissa tuotannon eri vaiheissa. Eli voidaan luottaa, että tämä on turvallista meille käyttää ja sitten nämä on tasalaatuisia nämä tuotteet. Neolifein missio on tarjota kaikille mahdollisuus terveempään ja parempaan elämään. Ja se on minusta ihan tietysti sairaanhoitajana älyttömän ihana missio ja ihana ajatus, kun sitä sairaanhoitajana haluaisi suojella sitä ihmiselämää ja ennaltaehkäistä kaikkia mahdollisia sairauksia. Ja nämä arvot itsellä kolahti kyllä todellakin hyvästi, että ajattelin, että ehdottomasti tämmöisen yrityksen mukaan haluan lähteä. Että ehdoton rehellisyys, eli kaikki mitä me puhutaan, niin on totta ja meillä ei ole minkäänlaista vilppiä. Ihmiset on numero yksi, eli me halutaan, että kaikilla ihmisillä on hyvä olla. Ei ole mitään väliä, ootko sä, mikä sun ammatti on, minkä värinen sä oot, mikä sun uskonto on, mistä sä tuut. Kaikki ollaan tasapuolisesti ykkösiä ja sä oot meidän ykkösprioriteetti. Meillä on toimivat tuotteet. Nämä on toiminut jo sieltä 58 vuodesta asti, niin varmasti toimii eteenkin päin. Ja Neolifella on pitkän aikavälin visio niin kuin on ollut jo tähän asti, eli on vielä pitkästi eteenpäin, että miten yritys jatkuu. Ja tasapuolinen mahdollisuus kaikille. Eli ei ole mitään väliä, että missä vaiheessa sä haluat tähän toimintaan tulla mukaan, vaan kaikki ollaan samalla viivalla, kaikilla on samat työtehtävät ja ei ole silleen, että no, olisi pitänyt lähteä silloin, olla syntynyt jo 58 vuoden jälkeen ja lähteä silloin mukaan, vaan tässä, että se, joka tekee, niin se tässä ansaitsee. Ja tosiaankin ei mitään kompromisseja näiden meidän tuotteiden valmistuksessa, vaan halutaan tarjota priimaa. Ja tämä yhteisö on itselle ollut tosi tärkeä. Mä oon saanut tosi paljon tukea tästä yhteisöstä ja näiltä ihmisiltä, ketkä on mukana toiminnassa ollut ennen minua ja jotka on tullut mun jälkeenkin. Ja tuntuu, että tämä on semmoinen ihana perheyhteisö, mihin on kunnia saa kuulua. Ja sitten kun mä sanoin, että soluravitsemus on ollut jo ihan alusta lähtien sieltä 50-luvun lopulta,
Neolifein semmoinen tärkeä asia, eikä on siihen soluravitsemukseen perehdytty. Ja sitten on tämmöinen tohtori Arthur First, on jo 1970-luvulla sit ruvennut tutkimaan enemmänkin sitä soluravitsemusta ja miten aineet imeytyy siellä meidän verenkierrossa ja solutasolla. Ja hän on sitten 76 vuonna perustanut tämmöisen SAD-neuvonantajaryhmän ja ovat sitten kaikkien näiden tuotteiden takana. Ja hän itse on ollut ihan kunniamaineinen toksikologia ja farmakologia ihan tämän suun kautta otettavan syöpähoitomenetelmän kehitellyt, mikä tänä päivänäkin toimii. Hän on jo edesmennyt, mutta nykyään nämä eri alojen tieteilijät, tohtorit jatkaa tätä Arturin työtä ja näitä me saadaan täällä Suomessakin aina kuulla, eikä he tulee ihan tänne kentälle kertomaan näistä tuotteista ja tästä tutkimustyöstä ja hyvinvoinnista ja vastaa meille kysymyksiä, jos meillä tulee jotakin mieleen näistä tuotteista kysyä. Ja he antaa myöskin 100% tyytyväisyystakuun näille tuotteille. Eli turvallisesti voidaan kokeilla tuotteita ja jos ei ole tyytyväisiä, niin voidaan saada sitten rahat takaisin. Ja tuossa äsken nostin muutamia ravintolisia, jotka on tosiaan niitä koko ruokapohjaisia, mutta meillä on paljon muitakin tuotteita. Että joku saattaa ajatella, että no, mua ei niinkään ne ravintolisät kiinnosta, että mä haluaisin vaikka ihohyvinvoinnista kuulla. Ja meillä löytyy aivan ihana Nutrients Organic merikasvipohjainen, täysin vegaaninen ihohoitosarja, jota itse käytän päivittäin ja mulla perhe käyttää. Mulla on teini-ikäinen tyttö ja sitten on nuoria aikuisia ja atooppisia, niin tämä sopii tosi hyvin. Kaikille ihotyypeille löytyy oma ihana tuotteensa. Sitten löytyy painonhallintaan ja urheilun sopivia tuotteita ja sitten myöskin kodin siivouksia, puhistuksia ja pyykinpesuun. Että kaikille löytyy jotakin, jokaiselle jotakin. No sä voit sitten miettiä, että no miten mä voisin noita tuotteita saada, että olisipa kiva kokeilla ja että saisinkohan mäkin näihin vaihevuosioireisiin jotakin apua. Niin tänä iltana joku saa kutsunut tähän tilaisuuteen, niin sä voit häneltä kysyä, että hei mä voisin kokeilla vaikka tuota Pro-Vitalitia kalmakkia, E-vitamiinia, niin häneltä voit saada. Tai sitten sä voit rekisteröityä ilmaiseksi hänen verkkokauppaan ja tilata sieltä itselle niitä tuotteita, mitä sä itsellesi kaipaat ja tarvitset just tällä hetkellä. Tai sitten jos haluat saada muitakin etuja ja haluat vähän saada sitä taloudellista hyvinvointia, niin sä voit lähteä kanta-asiakkaaksi mukaan. Eli rekisteröityä toimintaa vielä kyllä 6 eurolla, tai jos haluat vähän erilaisia tuotepaketteja mukaan, niin sitten tuossa eri vaihtoehtoja. Niin sitten sä saat suoraan tukkualennukset ja muita etuja ja näitä koulutuksia ja päästä samoja etuja nauttimaan, mitä itse olen aikanaan päässyt nauttimaan. Ja sulla on monta vaihtoehtoa siinä. Ja tässä, jos sä haluat saada sitä hyvinvointia ja jopa liiketoiminnan perustaa, niin tässä sä et ole kuitenkaan yksin. Niin kuin tuossa kuulit, että tuotteet on ylivoimaisia ja ne on tutkittuja ja testattuja ja taattuja, niin meillä on myöskin Suomessa ihan oma toimisto tuolla Turussa. Ja sieltä saadaan apua tähän kuljetusasioihin. Sieltä saadaan kaikki materiaalit, mitä tarvitaan. Työkalut, he auttaa sponsoroinnissa ja niiden uusien sen oman ryhmän luomisessa. Tilausasioissa neuvovat henkilökuntaa meitä varten siellä arkisin 8–4 puhelimen päässä. Ja he myöskin huolehtii, että me saadaan niitä bonuksia ajallaan. Eli tässä sä et ole koskaan yksin. Ja sitten meillä on tämä yhteisö, mistä sä aina saat neuvoa ja apua. Jos se, joka sua on tänään kutsunut, jos hän ei osaa vastata sun kysymyksiin, aina löytyy joku sitten, joka osaa antaa kaikki vastaukset, mikä saa pohdituttaa. No sit sä voit miettiä, että no oisko tämä mulle, että ei tämä ehkä ole mun juttu. Mutta tässä on niin, että tämä sopii ensikertalaiselle, että sä et tarvii mitään aikaisempaa kokemusta. Tai jos sä koet, että sulla on liikaa vapaa-aikaa, että mitä mä oikein tekisin, että mulla ei oikein ole harrastuksia tai just se sali pantiin kiinni, mitä sä harrastit, niin tämä sopii semmoiselle, jolla on vähän loppuaikaa, niin tämä on aivan mahtava mahdollisuus kokeilla osa-aikaiselle. Tai jos haluat ihan kokoaikaisesti itselle uuden työn, vaihtaa alaa, jos olet innokas myymään tai tykkäät tehdä töitä semmoisten ihmisten kanssa, jotka on just sun henkisiä ja sun ystäviä. Tässä ei ole mitään vähimmäisvaatimusta. Sä itse määrää tahdit, miten nopeasti sä haluat tässä
saada vaikka sitä taloudellista hyvinvointia. Ja tänä päivänä hyvinvoinnilla on hyvinvointimarkkinoilla jopa 1,5 biljoonan arvoiset tulevaisuusnäkymät. Eli tämä luonnon ravintolisät ja kosmetiikka, niin nämä on ykkösjuttu. Ihmiset haluaa itsellensä hyvinvointia. Et moni kokee, että ei saa sitä hyvinvointia riittävästi siitä arjen palkkatyöstä tai siitä ravinnosta, mitä syö, niin siitä ei tule niitä kaikkia ravintoaineita, mitä keho tarvii. Niin tosi paljon ihmiset käyttää erilaisia ravintolisia ja mä itsekin näen tuossa mun työssä, että urheilevia on paljon, niin he käyttää erilaisia lisäravinteita. Niin miksi ei sitten käyttää semmoisia turvallisia ja puhtaita, mitä Neolifella on tarjota, niin voisi ainakin kokeilla. Ja sitten nämä työkalut on aivan mahtavat. Eli ennen vanhaan tehtiin paperilla ja faksattiin näitä tilauksia, niin nykyään meillä on tämä meidän toimisto on koko ajan mukana. Puhelimessa sulla on se verkkokauppa tietokoneella ja sitten on näitä erilaisia sosiaalisia alustoja, missä sä voit jutella ihmisten kanssa ja kertoa sun omia kokemuksia. Ja sitten sieltä ihmiset kyselee, että hei, mäkin haluaisin kokeilla, että mä oon etsinyt just tuohon asiaan ratkaisua, niin sitten meillä on se tarjota heille. Eli tämä on aivan upea mahdollisuus ihan jokaiselle. Ja tosiaan niin kuin sanoin, että se välitön yrittäjyys voi sun ulottuvilla olla, kun sä liityt siihen kanta-asiakkaaksi, niin mitä sä voit siitä saada, niin tosiaan niitä lisätuloja ihan kokoaikaisesti vapaa-ajalla tai osa-aikaisesti. Ja myöskin kerran tehdystä työstä saat aina tuloja, eli passiivista tuloa, kun ne käyttää niitä tuotteita, jotka on päivittäisessä käytössä joka tapauksessa, niin nehän kuluu loppuun ja tarvii ottaa uutta. Eikä sieltä tule sitä passiivista tuloa. Ja saat olla oma pomo. Se on nykyaikana aika monelle, varsinkin mitä nuorempi, niin haluat vaikuttaa siihen omaan työhön. Että missä työskennellään, milloin ja kenen kanssa. Ja aika monet tykkää tehdä just etätöitä tai matkustella, niin tätä sä voit tehdä ihan mistä vaan, että sä et ole sidottu siihen paikkaan, missä sä oot. Ja nolla riski. Eli sä saat itse tukkuhintaan tuotteet, eikä sulla tarvi olla isoja varastoja, kun varastosta saat nopeasti näitä tuotteita. Ja sitten lisäksi sulla on tosiaan se digityökalut, koulutukset, kannustimia erilaisia, saa matkabonuksia ja sitten tämä tsemppaava yhteisö. Ja sitten saat olla mukana lopettamassa huonon terveyden ja taloudellisen stressin trendiä. Ja tämä on mahdollisuuksien maailma. Eli tosiaankin nämä kuluttajat on eettisiä ja ne haluaa vegaanisia tuotteita ja haluavat saada vähän soviteltua sitä työtä ja hupia ja kotielämää yhteen. Ja sitten tämä, että kun tämä perinteinen ja vähittäismyynti, mikä on tämä ero, eli suoramyynnissä sä saat suoraan, siinä välissä ei ole mitään muita portaita, vaan se tulee sulle se bonus suoraan, kun sitten taas tuolla perinteisessä kaupassa, niin siellä on sitä valmistajaa ja siellä on välivarastoa ja siellä on sitten erilaisia myyntiedustajia, jotka suosittelee johonkin kauppaan, että kuka ottaisi tuotteita ja on monta eri porrasta siellä, mihin sitä rahaa joka välissä menee, vaan tässä se tulee ihan suoraan. Mä pikkusen kerron siitä, että miten sä voit saada niitä tuloja tämän toiminnan kautta. Eli tosiaan tässä Neolifein ja kuluttajan välissä ei ole muita kuin sinä ja sitten se sun asiakas. Tai sitten sinä ja sitten se sun tiimi. Sä voit valita, että haluatko sä saada vähän vai paljon. Ja tosiaan se ensimmäinen tulo, mitä tulee, niin etu onhan se siinä jo, kun saat säästöä omista tuotteista, se jopa 30%. Mutta myöskin siitä, että jos sä myyt asiakashinnalla joillekin sun tutuille tuotteita ja he sitten maksaa sulle sen asiakashinnan ja sä oot saanut sen tukkuhinnalla, niin saat sieltä sitä bonusta. Mutta meillä Neolifeissa nämä tuotteet on pisteytetty semmoisella yhteisellä valuutalla, kun meillä on tosiaan valtakunnallinen ja kansainvälinen tämä valmistusverkosto ja jakeluverkosto, niin meillä ei voi olla tiettyä rahayksikköä, vaan nämä on pisteytetty kaikilla tuotteilla eri piste. Eli silloin jos sä kehität sen sun sponsorin, sen sun suosittelijan kanssa hyvän kokoisen ja tyytyväisen asiakaspohja, eli kun sä kerrot niistä tuotekokemuksista ja suosittelet tuotteita, niin sieltä niitä asiakkaita alkaa tulla ja sitten se sun ystävä neuvoo sua siinä.
Niin jos sulla on 6 asiakkaan pohja ja kaikki käytätte muutamaa tuotetta, niin sä voit ansaita jopa yli 200 euroa kuukaudessa. Ja sitten jos sä tuplaat sen, eli sulla onkin 12 ystävää, jotka käyttää sun kanssa niitä tuotteita, jokainen vähäsen, niin silloin voit saada jo yli 500 euroa kuukaudessa. Mulla itsellä meni silloin pari kuukautta siihen, joku 3 kuukautta, kun mä olin alkanut tekemään oikeastaan. Joo, mä maaliskuussa olin silloin siellä urhakonferenssissa, niin heinäkuussa mä olin jo tämmöisellä tasolla, että mä sain jo sen 500 euroa kuukaudessa. Ja se tuntui yksinhuoltajan arjessa ihan hirveän isolta rahalta. Tosi merkittävä lisäansio, sit kun ei ollut sitä toista henkilöä, joka olisi sitten tuonut kortensa kekoon siihen talouteen. Ja sitten, kun sä yhdelle oot opettanut sen, eli yksi sun ystävistä haluaa myös lähteä mukaan ja hänellä on 12 tyytyväistä asiakasta, jotka käyttää jokainen vähäisen niitä tuotteita, niin sä voit saada jo yli 6500 euroa ekstraa kuukaudessa. Ja 3 voima, eli sitten monistetaan, triplataan tämä kuvio, eli autetaan 3 ystävää saamaan näitä asioita. Niin sitten sä tuut jo tälle direktor-tasolle, missä mulla meni semmoinen vähän reilu vuosi. Nykyään se on, voi tulla vaikka 3 kuukaudessa tai 2 kuukaudessa jo tähän direktor-tasolle. Ja silloin saadaan kaikista suurimpia etuja. Saadaan 25% jo bonuksia siitä koko liikevaihdosta ja se on Suomessa noin 1500 euroa kuukaudessa. Ja se on jo tuntuva, että se on ollut iso askel, kun on päässyt tälle tasolle. Että se neuvoo sua, joka on sut kutsunut tänään, jos sä haluaisit näitä asioita saada, niin hän kertoo sulle, että miten se on mahdollista ja mitä siinä tarvitsee tehdä. Hän auttaa sut alkuun, eikä sä et ole yksin tässä toiminnassa. Mutta tämä toiminta tosiaan perustuu toisen ihmisen auttamiseen, eli sitten kun sun ystävät myöskin rupeaa saamaan niitä director-bonuksia, eli noin 1500 euroa, sulla on 3 semmoista ystävää, niin sä voit saada jopa yli 2500 euroa kuukaudessa. Ja tässä ei ole mitään ylärajaa, eli mitä enemmän sä autat ihmisiä, niin sitä enemmän sä myöskin itsekin ansaitset, eikä tämä on aivan huipputoiminta ja tässä todellakin ei ole mitään riskiä, koska sulla ei tarvitse ostaa tuhansien eurojen arvosta kotiin mitään, eikä myöskään tarvitse pitää mitään isoa varastoa, eikä ole mitään semmoista vähimmäistilausta, että joka kuukausi olisi. Mä tiedän, että monessa toiminnassa on niin, että tarvii joku vakiotilaus olla, että aina täytyy jollakin tietyllä summalla ostaa, vaan sä oikeasti ostat niitä tuotteita siihen omaan tarpeeseen. Tai sitten mullakin on monesti silleen, että mä saan kaikki tosiaan omat tuotteet ilmaiseksi. Ja sitten asiakkaat, kun tarvii tuotteita, niin sillä myyntikatteella sitten jo saa sitten tosi paljon lisää laajennettua sitä omaa tuotekäyttöä. Että se on aivan huikeaa toimintaa. Ja muutenkin edullisia tuotteita, niin sitten vielä kun olet toiminnassa mukana, niin saat vielä sen lisäalennuksen ja bonukset päälle. Mutta mitä muuta sä voit saada Neolifeista? Hyvinvointia. Että itse ainakin on ollut tosi iloinen, että yksinhuoltajana ei voinut kuvitellakaan, että me voitaisiin lähteä matkoille lasten kanssa, että kun tuntui, että se arjesta selviytyminen oli niistä palkkapäivästä toiseen, niin se oli ihan semmoista selviytymistaistelua. Ja monesti lapset sanoivat, että olisipa ihana äiti käydä jossakin reissussa, mutta sitten aina todettiin, että se on liian paljon viepi rahaa, että meillä ei ole mistään mistä nipistää, niin Neolifein matkassa mä oon päässyt käymään monessa eri paikassa, että meillä on tosi ihania yhteisiä kannustinmatkoja, vuosittaiset Impact Summit-tapahtumat ja sitten päästään myöskin ilmaisille koulutusmatkoille. Eli tämä on aivan huikea ja olen päässyt moneen paikkaan, Barcelonaan, Mallorcalle, Italia useampaan paikkaan, Riminille, Ritsioneen, minne ei olisi tullut koskaan lähettää, jos en olisi tässä toiminnassa ollut mukana. Ja nyt ensi syksynä ollaan lähdössä Valensiaan ja se on aivan huikea, myös semmoinen matka, mihin sitten on mahdollista päästä mukaan. Ja sä voit miettiä sitä, että no milloin mun kannattaisi lähteä siihen toimintaan mukaan, niin älä epäröi. Nyt on se oikea aika. Puhu se ihmisen kanssa, joka saa kutsu tänä iltana tähän koulutukseen. 56 euroa maksamalla pääset toimintaan mukaan ja saat kaikki edut käyttöösi. Ja
Tämä ihminen neuvoo sua ja antaa vastauksia kysymyksiin ja se on Neolife-seikkailu pääsee lähtemään lentoon kunnon siivillä. Ihana, kun jaksoit kuunnella. Kiitos, kun olit mukana. Lopetetaan yhdessä huonon voinnin ja taloudellisen stressin trendiä. Voidaan hyvin myöskin tässä vaihdevuosi-iässä. Ihanaa viikon jatkoa ja ihanaa helmikuuta sinulle. Hei vaan täältä Kajaanista.